Kyllä minun piti tulla kirjastoon. Mutta tuossa ovessa lukee Hartola. Olen minä oikeassa paikassa. Voi että. Täälläkin on paljon kirjoja. Hei. Terve. Kukas sinä olet? Minä olen Malla Mesikämmen ja minä olen tullut tutustumaan teidän kirjastoon. Jaa, joo, sehän on mukavaa. Teillä on täällä paljon kirjoja. Sitten täällä pojat on pelaamassa. Ihan varmasti pelaamassa. Siellä on orava. Voi ihme. Ja vaikka mitä muuta. He. Ja täällä on pelejäkin voi vissiin pelata. Ja ne on palapelejä ihan vaan. Ai ne on palapelejä. Palapelit on vähän helpompia kuin tavalliset pelit. Palapelejä voi tehdä yksinkin. Okei, no niin. Just. Minäpäs katon löytyykö teiltä karhukirjoja. Nyt voisi ehkä enemmän olla tuolla pienten lasten näissä kuvakirjoissa. Täällä voisi ollakin. Katsotaan. Jotain karhukirjoja aina yleensä osuu näihin. Siinä on possukirja. Siellä on. Täällä on joku eläin. No tää on pesukarhu. No karhu sekin on. Sekin on, joo. Kyllä. Kettukin löytyy täältä. Kettu. Mä en tiedä, kettu ja karhu minkälaisissa väleissä ne. Kyllä me ollaan ihan hyvissä väleissä. Täällä on karhu. Aalto tulee. No niin onkin. Siinä on karhukirja. Sillä on tommonen villapaita. Ja sitten on tietysti nallepuu, sehän on karhu. Ja täälläkin on karhu, paitsi että tässä lukee, että lumiukko. Niinpä. Täällä on. Jaa, olisikohan tämä? Ui, tossa on lohikäärme, hui. Se on vähän pelottava. Ja tässäkin on kettu. Mutta kyllä on paljon kaikenlaisia erilaisia kirjoja, kuvakirjoja ja kaikkia. Joo, kyllä niitä. Mitä te pojat luette sitten, kun te luette? Hakuankka, se on hyvä. On muita? Okei, se on hyvä. Sarjakuvatkin on hyviä. Mä olen lukenut sitä, mikä se on se, missä on possu ja täti, semmoinen hassu täti ja possu. Ja sitten mä tietysti luen noita karhukirjoja niinku Upponalleen. Oletko sitten pienenä lukenut Upponalleen? Joo. Oletko lukenut niitä karhukirjeitä, niitä Jukka Parkkisen? Olen. Joo. Nekin on hauskoja. Niin, ne on. Ja sitten tietysti karhuhan on ollenkaan täytyy aina. Olen lukenut nekin joskus, mutta mulla menee aina vähän aikaa niissä. Mutta kyllä teillä on täällä paljon kaikenlaista mukavaa. Täällä menee aika mukavasti, eikö niin pojat?